Ilkka Hippinen Motivasta tässä, hei. Tässä esityksessä kerron teille materiaalitori.fi-palvelusta. Materiaalitori.fi on digitaalinen alusta, jossa voi ilmoittaa ja etsiä tarjolla olevia ja tarvittavia jätteitä, sivuvirtoja sekä näihin liittyviä palveluita. Tämä on ammattimaiseen käyttöön, eli mukana voivat olla yritykset tai muut organisaatiot. Tämä on kierrätysmateriaalien tuottajien ja hyödyntäjien kohtaamispaikka. Alustan tavoitteena on kiertotalouden edistäminen sekä läpinäkyvyyden lisääminen kunnan toissijaisen jätehuoltopalvelun eli niin sanotun TSV-palvelun käyttöön. Palvelu omistaa ympäristöministeriö ja Motivalla on jätelaissa määritelty viranomaistehtävä tämän materiaalitorin hallinnoinnissa. Vähän taustaa ja missä nyt mennään. Alustan suhteen ensimmäiset keskustelut ympäristöministeriön ja Motivan välillä käytiin kesällä 2017. Ja varsinainen alustan kilpailutukseen ja toteutuksen kilpailutukseen päästiin kesäkuussa 2018 ja valittu toteuttajasta aloitti marraskuussa 2018 itse rakentamistyön yhteistyössä ympäristöministeriön ja Motivan kanssa. Ja alusta avautui pilotointikäyttöön sitten jo huhtikuussa 2019. Tässä valmistelussa jo kilpailutusvaiheessa, toteutuksessa ja pilotoinnissa meillä oli mukana käyttäjäryhmä, joka koostui erilaisista tulevista materiaalitorin käyttäjistä, kunnallisista jätelaitoksista, jäteyrityksistä, jätteen tuottajista, sivuvirtojen hyödyntäjistä, viranomaisista ja niin sanotusta FIS-aluekoordinaattoreista. Lakisääteinen käyttö tuon TSV-palveluiden suhteen alkoi tämän vuoden alussa ja TSV-sopimuksia on tehty alustan kautta jo noin 90 kappaletta. Tällä hetkellä rekisteröityneitä käyttäjiä on reilut 800 ja mukana on organisaatioita noin 650. Alkuvaiheessa käyttö on painottunut enimmäkseen jätehuoltopalvelujen hakuun ja tarpeeseen, mutta siellä on myös sitten muitakin materiaaleja tarjolla ja etsinnässä. Tarjolla on materiaalina ollut muun muassa puuta, tekstiilejä, betonia, kartonkia ja maa-aineksia. Ja se haetaan tai halutaan puuta, tekstiilejä ja maa-aineksia. Materiaalitori-palvelun kehitystyö jatkuu koko ajan ja nyt siellä on muun muassa käytössä avoimet rajapinnat, materiaaliluokituksiin ollaan tekemässä muutoksia ja niin edelleen. Jonkin verran taustaa tässä, eli miksi materiaalitoria lähdettiin kehittämään. Ensimmäinen tarve, joka heräsi ympäristöministeriöllä ja kilpailu- ja kuluttajavirastolla, koski jätemarkkinoiden selkeyttämistä. Eli yritykset ja muut organisaatiot hakevat jätehuoltopalveluita markkinaehtoisilta toimijoilta. Kunnalliset jätelaitokset voivat antaa vain rajoitetusti sidosyksikköroolissaan markkinaehtoista palvelua, mutta ne voivat antaa niin sanottua toissijaista jätehuoltoa silloin, kun jätteenhaltija tätä pyytää yksityisen palveluntarjonnan puutteen vuoksi ja jäte laadulta ja määrältään soveltuu kuljetettavaksi tai käsiteltäväksi kunnan jätehuoltojärjestelmässä. Lainmuutos nyt edellyttää, tämän vuoden alussa voimaan tullut lainmuutos edellyttää, että jätteenhaltija tekee ensin materiaalitorille ilmoituksen tämän palvelutarjonnan puutteen osoittamiseksi. Eli ilmoitus tehdään materiaalitorilla, ja jos siihen ei saada tarjouksia, voidaan pyytää sitten tätä kunnan toissijaista palvelua. Tämä täytyy tehdä silloin, kun jätehuollon tarve on yli 2 000 € vuodessa. Poikkeuksena on joitakin ennakoivia kiiretilanteita. Hankintayksiköt tulevat tämän lain piiriin ensi vuoden alussa. Ja miten tämä sitten tapahtuu? Eli ensinnäkin yrityksen ei tarvitse tulla materiaalitorille, jos heillä on jätehuoltosopimus yksityisen tai sitten markkinaehtoisen toimijan kanssa. Jos sitä ei ole, niin tämä palvelua voidaan lähteä etsimään materiaalitorilta. Se voi löytyä siellä jo olemassa olevista palveluilmoituksista, tai jos ei löydy sieltä,
niin silloin jätteenhaltija tekee ilmoituksen jätteestään materiaalitoriin. Ilmoitus täytyy olla muuttamattomana materiaalitorilla vähintään 14 vuorokautta. Toivottavaa on tietysti, että se palveluntarjoaja löytyy sieltä ja jätteenhaltija ja palveluntarjoaja siirtyvät sitten materiaalitorin ulkopuolella tekemään sopimukset palvelusta. Mutta jos sitä palveluntarjoaja ei löydy, jätteenhaltija TSV-pyynnön valitsemalleen kunnalliselle jätelaitokselle tämän materiaalitorin kautta. Kunnallinen jätelaitos vastaa sitten tähän pyyntöön ja hyväksyessään sen sopimus tehdään joko suoraan tässä materiaalitorilla tai materiaalitorin ulkopuolella, jolloin sitten keskeiset sopimuksen tiedot syötetään myöhemmin materiaalitoriin. Tämä siksi, että materiaalitori toimii myös seurantavälineenä näiden TSV-sopimusten suhteen. No toinen syy, miksi tätä materiaalitoria lähdettiin tekemään ja erityisesti tämä Motivan kiinnostusaiheeseen oli teollisten symbioosien edistäminen. Motiva on pyörittänyt teolliset symbioosit Suomessa toimintamallia viimeiset 8 vuotta. Tässä mallissa autetaan yrityksiä ja muita toimijoita tehostamaan keskinäistä resurssien hyödyntämistä sekä synnyttämään uutta liiketoimintaa. Tämä on käytännön työkalu kiertotalouteen, alueiden elinvoimaisuuden edistämiseen. Tässä pyritään nostamaan materiaalin jalostusarvoa ja aikaansaamaan uusia kilpailukykyisiä tuotteita ja palveluita. Tämä perustuu aktiiviseen symbioosien edistämiseen ja yhteiskehittämiseen. Eli kohtautetaan niitä yrityksiä tekemään yhteistyötä, kertomaan niistä sivuvirroistaan, toisaalta hyödyntämään toisten sivuvirtoja. Tässä saadaan uutta liiketoimintaa, työpaikkoja, resurssiviisautta, kiertojen sulkemista, uutta osaamista kehitetään ja sitten ilmastonmuutoksen kannaltakin saadaan myönteisiä tuloksia. Tämä teolliset symbioosit toimintamalli on malli, jossa pyritään auttamaan näitä yrityksiä ja muita toimijoita tehostamaan keskinäistä resurssien hyödyntämistä ja synnyttämään uutta liiketoimintaa. Ja toiminta perustuu maakunnallisiin aluetoimijoihin, jotka toimii sitten suoraan niiden yritysten kanssa, tekevät työpajoja ja resurssien vaihtoon, ovat suoraan kontakteissa yrityksiin. Tämä toiminta on alkanut 14 maakunnassa ja mukana on jo yli 700 yritystä ollut. Tässä toiminnassa nyt sitten materiaalitoria hyödynnetään näitä sivuvirtojen ja ylijäämien tarjonnassa. Tästä toiminnasta löytyy lisätietoja sivulla teollisetsymbiosit.fi. Ja nämä teollisten symbioosien aluekoordinaattorit, eli siellä maakunnissa toimijat, jotka ovat usein ammattikorkeakouluja tai alueellisia kehitysyhtiöitä tai muita toimijoita, he auttavat sitten niitä yrityksiä paitsi teollisten symbioosien muodostamisessa, myös materiaalitorin käytössä ja ilmoitusten laatimisessa. Ja tuolta teollisetsymbioos.fi-sivustolta löytyy myös näiden aluekoordinaattoreiden yhteystiedot. Ja mitä sitten yritys voi tehdä jätehuoltopalveluiden haun lisäksi? Eli materiaalitorilla voi hakea ja rajata, voi hakea näitä erilaisia tarjottavia materiaaleja sen materiaalin mukaan, palvelun mukaan, materiaalin sijainnin mukaan. Näistä hausta voi tehdä hakuvahteja, jolloin sitten kun uusi ilmoitusmateriaali tulee, sellainen, joka täyttää nämä haun hakuehdot, niin käyttäjä saa sähköpostiinsa siitä ilmoituksen. Siellä voi tehdä ilmoituksia omista sivuvirroistaan tai ylijäämistään, mitä tarjoaa, tai niiden tarpeista. Materiaalitori ei kuitenkaan toimi siinä mielessä kauppapaikkana, että sopimukset näistä materiaalien hyödyntämisistä sitten tehdään alustan ulkopuolella. Alustalla voi myös tarjota asiantuntija- tai analyysipalveluita näiden materiaalien hyödyntämiseen. Ja noita aiemmin mainittuja teollisten symbioosien aluekoordinaattoreita voi käyttää
apuna, jos haluaa tehdä tällaisia anonyymejä ilmoituksia. Seuraavaksi käsittelen lyhyesti materiaalitorin käyttöä. Materiaalitorin käyttö on pyritty tekemään mahdollisimman yksinkertaiseksi. Ja tämä palvelu opastaa koko ajan sitä, että kuinka tätä käytetään. No, mikäli tässä palvelussa haluaa tehdä ilmoituksia tai vastata muiden ilmoitukseen, tulee palveluun rekisteröityä ja kirjautua. Ensimmäisellä kerralla rekisteröitymisessä tarvitaan Y-tunnus, eli jokainen käyttäjä yhdistyy johonkin yritykseen tai organisaatioon. Ja henkilö vakuuttaa, että hänellä on lupa asioida tämän organisaation nimissä. Organisaation tietoihin voi lisätä tietoja erilaisista luvista ja rekistereistä. Ja tämä rekisteröityminen pohjautuu vahvaan tunnistautumiseen, eli tuolta suomi.fi-tunnistautumisen kautta pankkitunnuksilla tunnistaudutaan. Eli halutaan pitää se selvä, että jokainen rekisteröityvä henkilö on se, joksi hän ilmoittautuu. Rekisteröitymisen jälkeen palveluun avautuu tämmöinen oma sivu, jonka kautta voi sitten seurata oman ja yrityksensä toimintaa siellä materiaalitorilla. Sinne tulee tuoreimmat tapahtumat. Siellä löytyy organisaation omat ilmoitukset, omat hakuvahdit, tehdyt TSV-sopimukset ja sitten nämä pyynnöt toissijaisesta jätehuoltopalvelusta. Ja sieltä löytyy myös sitten nämä jo suljetut ilmoitukset, eli jos haluaa vaikka vanhan ilmoituksen muutettuna laittaa uudelleen julki, niin se onnistuu tätä kautta. Ilmoituksia voi katsella ja hakea myös kirjautumatta. Ja ilmoituksia voi rajata materiaalin, tarjotun palvelun mukaan tai maantieteellisen sijainnin mukaan. Sijainnissa voi rajata ilmoituksia kuntatasolla tai maakuntatasolla. Ja sitten siihen voi myöskin tehdä ihan vapailla hakusanoilla hakea. Ja nämä ilmoitukset kun on tehnyt sitten tämmöisen haun, niin se voi sitten tallentaa hakuvahdiksi. Ja haun tulokset tulee karttanäkymään merkintöinä ja sitten tuon karttanäkymän alapuolelle luettelona, josta ne ilmoitukset voi sitten erikseen avata. Sitten ilmoituksen tekemiseen. Ensinnäkin täällä joka paikassa löytyy tuommoinen kohta lisätietoja, eli sieltä avaamalla avautuu infolaatikko, joka kertoo lisää, mitä sun pitäisi olla tekemässä. Ilmoitusta tehdessä valitaan ensin ilmoitustyyppi, ne on etsin materiaalien vastaanottajaa, etsin hyödynnettävää materiaalia tai tarjoan jäte- ja asiantuntijapalveluita. Jos sitten valitaan tämä etsin materiaalien vastaanottaja, seuraavaksi hakuehdoksi tulee, että onko materiaali jätettä, jos se voi vastata kyllä tai ei, ja jos se on kyllä, niin sitten siellä on vielä rastituskohta, että haluan tehdä ilmoituksen siten, että voin tehdä sitten ilmoituksesta TSV-pyynnön. Nämä ehdot sitten tarkistavat sen, että tehdyssä ilmoituksessa on kaikki vaadittavat tiedot mukana. Se tulee ilmoituksen otsikko mahdollisimman kuvaavana, materiaalin kuvaus alasvetovalikkona ja toimiala, josta se materiaali tulee myöskin alasvetovalikkona. Ja sen jälkeen sitten voi laittaa tarkemman tekstimuodossa olevan kuvauksen, mistä materiaalista on kyse. Jos haluaa sitten laittaa tarjolle useampia eri materiaaleja, suosittelemme sitä, että jokaisesta materiaalijakeesta tehdään oma ilmoitus. Täällä on vaihtoehtona myöskin sitten sekalainen rakennus- ja purkujäte tai sekalainen muu jäte. Eli sellaisen yleisempikin on mahdollista tehdä.
Sitten seuraavaksi laitetaan materiaalin määrään ja toistuvuuteen liittyviä tietoja, onko kyse kertaerästä vai jatkuvasti syntyvästä materiaalista, ja arvioi siitä määrästä sitten jatkuvasti syntyvässä tilanteessa määrä vuodessa. Ja tuon määrän arvion voi laittaa eri mittayksiköissä kiloina, tonneina, kuutiometreinä, kappaleina ja joissakin muissa määrissä. Ja sitten siihen on sitten lisäyskenttä myös lisätietoa määrästä. Tähän ilmoitukseen voi liittää liitteitä ja kuvia, eli tyypillisimmissä dokumenttimuodoissa vaikkapa sitten sen materiaalin analyysitietoja. Materiaalin sijainti tulee katuosoitetietoina, ja tämän katuosoitetietojen perusteella palvelu hakee sen paikan myös sijaintina kartalla. Ilmoituksen voimassaoloaika, eli silloin kun on kyse tästä TSV-sopimuksesta tai TSV-pyyntöön mahdollisesti johtavasta ilmoituksesta, ilmoituksen voimassaoloaika pitäytyy olla vähintään 14 vuorokautta ja siinä aikana ilmoitusta ei saa muuttaa edes tekstikorjausten muodosta. Tai silloin sitten alkaa se laskenta 14 vuorokaudesta uudelleen. Sitten ilmoittajan yhteyshenkilön tiedot, yhteystiedot. Ja tämän jälkeen sitten ilmoitus on valmis julkaistavaksi. Tuossa oikealla puolella ilmoitus lasiovista purkurakennuksessa. Eli siellä näkyy, sinne voidaan laittaa kuvia. Ilmoitus näkyy sitten karttanäkymänä myöskin ja sieltä löytyy ne yhteystiedot. Tämä pienenä aasisiltana tähän purkukartoitusasiaan, eli viime vuoden lopulla valmistuneisiin ympäristöministeriön kestävään purkamiseen liittyvät oppaat, joita nyt hyödynnetään kestävän purkamisen Green Dealissä ja ARAn purkuavustuksissa. Eli siellä on ehtona nyt sitten purkukartoituksen tekeminen ja purkukartoitusoppaassa sitten on ohjeistettu, kuinka näitä purkumateriaaleja ja purkuosia voi sitten tarjota materiaalitorin kautta myöhempään käyttöön. Ja tosiaan siellä nyt sitten ilmoituksessa näkyy, mitä tarjotaan, missä tarjotaan ja milloin tarjotaan. Ja tätä materiaalitorin materiaaliluetteloa ollaan nyt päivittämässä vastaamaan paremmin vielä tätä purkukartoituksen vaatimuksia. Materiaalitorilta löytyy otsikko tilastot, eli tietoa siitä, että miten paljon materiaalitoria on käytetty, miten paljon sieltä kautta on liikkunut tai on ilmoitettu materiaaleja. Siellä löytyy tilastoja näistä ilmoituksista ja materiaaleista, tilastoja näistä kunnan toissijaisista jätehuoltopalvelusta tehdyistä sopimuksista, eli sopimustiedoista löytyy tietoa, että kuinka paljon ilmoituksia on tehty, kuinka suurta materiaalimäärää ne koskevat ja millaisella hinnalla TSV-palvelua on annettu. Tilastoja muusta kunnan toissijaisesta jätehuoltopalvelusta on myöhemmin mukaan tuleva osuus, eli näiden materiaalitorin ulkopuolella tehtyjen satunnaiserien TSV-määriä. Ja sitten noista tilastoista voi hakea täällä tuosta tilastoilmoituksesta ja materiaaleista voi hakea sitten materiaaleittain ja ajankohdittain, palveluittain, sijainnittain näitä tietoja, minkä verran ilmoituksia on ollut. Ja varsinaisesti tätä, että miten paljon materiaali on siirtynyt materiaalitorin kautta, sitä tietoa meillä ei ole, mutta se tieto, miten paljon niitä on tarjottu tai kysytty. Ja tuossa on tämän vuoden puolella, eli vuonna 2020 tähän mennessä ilmoitetut tarjotut materiaalit. Ja nyt alkuvaiheessa ja selvästi enemmistö on ollut näitä jätehuoltoon liittyviä ilmoituksia.
Ja siellä on suurimpina ilmoitusmäärinä sekalaiset rakennus- ja purkujätteet, sekalaiset yhdyskuntajätteet, sekalaiset rakennus- ja purkujätteet sitten vielä vertaerinä ja näin muita jätteitä. Eli kokonaismääriä pääsee täältä katsomaan. No, materiaalitori ei ole valmis, eikä niin kuin alustaratkaisut eivät varmaan ole koskaan valmiita, etteikö niitä vielä jatkojalostettaisi. Nyt lähitulevaisuudessa mitä tapahtuu? Avoin rajapinta ilmoitusten hakuun materiaalitorilta on käytössä jo ja eräiden palveluiden kautta jo testattukin toimivuus. Alussa mainitsin nuo hankintayksiköt, jotka tulevat materiaalitorin käyttövelvoitteen piiriin ensi vuoden alussa. Ja siinä sitten mukaan tulee myös rajapinta tuonne Hilma-palveluun. Eli Hilmassa olevat ilmoitukset niistä osatiedoista voidaan sitten siirtää materiaalitorin TSV-pyynnön tekemiseksi. Purkumateriaali on tulossa tämä tarkempi materiaaliluokittelu ja myöhemmin myös mahdollisesti muille materiaaleille käytetään sitten samaa rakennetta. Ja materiaalitori ollaan myös kehittämässä siten, että se paremmin olisi hyödynnettävissä tässä teollisten symbioosien edistämistoiminnassa. Myöhempiä tällaisia lisäyksiä on myös kelpoisuusluokkien lisääminen esimerkiksi tuhkien hyödyntämisen kannalta. Sijainti, erityisesti tämä materiaalin tarpeen sijaintitietojen ilmoittamiseen ja saatavuusajan täsmentämiseen ja sitten noiden yleensä materiaalien hakutoimintojen kehittäminen on vielä työlistalla. No, tuo mainittu rajapinta, siellä on avoin rajapinta, joka mahdollistaa ulkopuolisten alustapalveluiden liitännän materiaalitoriin. Siellä on tietojen tuonti- ja vientimahdollisuus kuitenkin ilman henkilötietoja. Ja tätä on testattu nyt Mansyns.fi-palvelun kanssa ja havaittu toimivaksi. Tuo rajapinnan kuvaus löytyy tuosta dialla olevasta osoitteesta. No, materiaalitori on joutunut sitten laajentanut tämä työtä materiaalikiertojen alustaekosysteemityöhön. Eli Motivan tytäryhtiö Motiva Services on käynnistänyt nyt tämmöisen alustaekosysteemityön tuossa Sitran IHAN-ohjelmassa, jossa yhdistettäisiin sitten, jossa materiaalitori on osana, mutta tässä lisäksi tulisi tämmöinen palvelualusta, joka mahdollistaisi sitten erilaisten palveluiden liittämisen paremmin tähän kokonaisekosysteemiin ja data-alusta, joka sitten auttaisi esimerkiksi muiden alustojen yhteistyön eri alustojen välillä tai muiden tietopalveluiden, joko julkisten tai yksityisten välillä. Tämä työ on nyt käynnistynyt ja toivon mukaan ensi vuoden loppupuolella ensimmäinen versio olisi käytössä. Kun menette käyttämään materiaalitoria, käyttäjätuki on ensisijaisesti sähköpostilla materiaalitori@motiva.fi ja puhelimella noina rajattuina aikoina. Lisäksi meillä on siellä vielä materiaalitorilla tämmöinen palautekyselymahdollisuus, että siinä voi esittää kysymyksiä tai toivomuksia tai arvioita materiaalitorista. Jos esityksestä jäi kysyttävää, minun voi olla yhteydessä suoraan sähköpostilla tai materiaalitorin info-osoitteeseen. Kiitos kun kuuntelitte. Hei.